Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Nyt uutisia helpolla suomen kielellä. Hyvää. Aluksi uutinen kalasta. Kala yli 45-vuotiaille on 4 euroa vuodessa. Lopuksi uutinen sisu. Helsingissä tällä viikolla on Habitare-sisu. Messuilla esitellään huonekaluja ja sisustamista ja kalasta. Messuilla voi tutkia sisu. Vielä sääs. Lauantaina lännessä ja pohjoisessa sataa. Vesisateessa on alle 12 astetta. Idässä on lämmintä. Lämpötila on melkein 2. Lisää uutisia selkosuomeksi yly.fi. Näkemiin.